Ei se ole päällä. Tosta on se. Onko se päällä? Nyt se on. Joo. Joo, perässä. Juokse sinä humma, kun tuo taivas on niin humma. Jukka ja Juuso. Paskiaiset. Huomenna Vermoon kello 18. Ihan sama millä tuutte, kuhan tuutte apinat sinne. Saatte sit siellä lisää ohjeita. Moro. Tuutte häviämään. Jukka! No niin äijät, me ollaan nyt täällä Vermossa, niin täällä on varmaan joku kohtalaisen hyvä selitys tähän, että... Kyllä sellainen löytyy. Voisela vastaa Heräämö ja lajina on raviveikkaus. 10 rahaa molemmille jengeille ja se kummalla enemmän rahaa on voittaja. Aika yksinkertaista. No joo, se on hyvä, että yleensä valitsettekin tämmöisiä yksinkertaisempia juttuja. Niin kuin... No katsotaan, ettei kaikki rahat mene, mutta tietenkin on sitten se kikkailupiste vielä tässäkin hommassa, mistä te ette tiedä vielä yhtään mitään. Joo joo. Okei. Okay. Tonne sisälle. Ei tässä me öljyt ottaa ennen vaan. Ehitä, ehitä. No ei tää ehkä yhdet öljyt ottaa. Ja mutta tota veikkaa kaikki se pajaukko. No. Se on aika varma. Hei. Pajaukko, ei siis se on varma. Tuolla olisi sukutähti voisi olla vahollinen meille. Toinen on Tujaus, mikä sinällään. Tujaus tai sitten sukutähti. Mitäs sukutähti? Sukutähti. Kolmosta, kakkosta. Se olisi niinku tollanen toisiksi paras melkein täällä. Annaan kahdelle hevoselle, taktikoidaan. Taktikoidaan. Elikkä pari euroa sukutähdelle. Ja odotaanko yllättäjä? Tujaus. Otetaan ne. Sukutähti ja tujaus. Sukutähden tujaus. Kakkonen ja kasi. Tohon sijaan, niin 2 euroa tolle sukutähdelle, eli kakkoselle. Mä veikkaan, että ne vitsi. Morjesta, moi. Kakkos lähtee 8 tujaukselle, niin sija 4 euroa. 4 euroa sija. Sitten S-nä hihasta 2 euroa, hevonen 8, eli tujaus. Eli se on 8 se tujaus. Niin. Se voi olla kyllä, että se on päissä, kun sillä on tommonen nimi. Tujaus, hei. Hereillä. 8. Ui. Missä se on? Missä on 8? Tulee joku tulee päälle. Älä tänne! Lähtuu. Haista jo rahaa. Tähän kohdalla lähtee lakko numerolle 12. Ja ukko. No niin, 12 heti pois. Huono. Se ei se mitään haittaa, kun se nousee. Se on aina sinne sumppuun tuossa samaan tien. Se on pussi. Eikä sumppu. Niin. Sumppu on se putka, missä sä oot ollut. 6 euroa jäljellä. Me pelattiin 4 euroa nyt tässä ensimmäisessä lähdössä. Tää on ihan selvää taktikointia. Mä veikkaan, että Jukala ja Juusa, niillä ei ole mitään hajua. Missä se on? Sininen kypärä. Tujaus. Siinä se on hyvissä asemissa. 4. Ah, tossa 4. Nyt pari sit oivaan. Mennä nyt. Kato. Kolmonen menee siinä. Ei, se on meidän. On. Kakkonen. Ei, se on meidän. Ei, se on meidän. Se oli väärä. Se on väärä. Salaman takana 12. Ei mitään hätää. Yksi rundi vielä. Nyt kato se. Mihin se? Mitä onks to? Menikö se tonne noin? Joo. 9. Onnitar. Viidentenä 13. Veiker. Kartta viimeistä kertaa takaa suoralle ja rintarinnan. Jääks tujaus oikeesti? Se on nyt toiseksi viimeinen, se otti lauk. Laukka numero 11. No nyt se kääntyi ympä. Toiseen suuntaan! Väärä suunta tää näin. Ei kai sitä nyt unohda 2 kierroksen aikana. Onko se toi noin oikeesti? Tujaus, tullaan nyt suoraan. Tujaus, anna mennä tujaus! Kakkonen kasi! Missä se kakkonen tulee? Se tulee viimeisenä maaliin! Meidän kakkonen. Mä haluaisin nyt ihan ensiksi tietää, että mitä hevosia ja millä perusteella te lähditte niihin? Miten niin mitä hevosia? Mehän vedettiin 1 hevosta. 4 euroa. 4 euroa? Oho, riskaapeliä. Ja se tuli nyt sitten 5. Eli me ei voitettu pennikin ja niin. Joo. Mites teille? No mehän veikattiin myös tujausta. Hyvä. Ja me otettiin lottona sukutähteen. Pääskö se 3 jo? Sukutähti oli 4. viimeinen. Paljon te laitatte hilloa menee? 2 euroa per hevonen, eli ollaan nyt tasoissa. Ei muuta kuin onnea teille. Hoido. Moro. Me ollaan Janin kanssa bongattu täältä äärimmäisen kova ravimies, nimittäin legendaarisen raviohjastaja Pekka Korven poika, Hannu-Pekka Korpi. Moro. Terve. Me pelataan vaan sijaa, elikkä sitä. Sille ainakaan joka... rikastu. No mut tänään yritetään rikastua. Pääasia, että meidän pitäis hakata noi Voiselan jätkät. Niin... No ehkä mä hakisin tosta kakkosta nyt ainakin. Lennoks. Se nyt on mun mielestä. Ympyröidään kakkonen.
Ja sanotaan, että jos me järjettäisiin sellainen taktinen 2 euroa jollekin toiselle hepalle tässä vitosessa, niin mikä se olisi? 9 tai 10, ne voisi olla vähän enemmän yllättäjiä. Nyt pitäisi päättää, kun on vain yhdelle hevoselle laitettava. Niin, no ehkä se on teidän homma. 10 on tullut aika viimeksi. Aika lottohan tää on. 10 on mennyt aika huonosti, se on ollut 12. Otetaan heti. Se on yllättäjä sitä haettu. Niin, otetaan, se on semmoisella yllättäjä. Otetaan tää yllättäjä. Riski? Hei, kiitoksia paljon ravivinkkeistä. Ja ootko pelannut tänään itse? Joo, pelattiin me V5. Voitatteko? No varmaan saadaan omat takaisin. Noi kuule, jos me voitais tehdä semmonen juttu, että tuossa kutoslähdössä niin himmaille tähän siinä loppusuoralla, niin saadaan toi Albino Huffi sitten ensimmäiseksi. Onnistuuko tämmönen mitään? Tämän pitäis hidastaa siinä. Annas mä näytän, mä oon kattonut kummista leffa. No. Hei. Jäät siinä lopussa. Se on semmonen homma, että jos et laukkaa, niin menee siivuiksi aika äkkiä. Ymmärrätkö? Mitäs sä näet? Pystyy hidasta. Todellakin pystyy. Breaking the law, breaking the law. Breaking the law, breaking the law. Breaking the law. Elikkä mä en tarvii... Ei kun sinä just.